Illu Reija. Lämmin riisipuuro. Joo, jatketaan siitä, mihin jäätiin. Eli ruvetaan iskeskelemaan näitä osia pikkuliaa paikalle. Mä en vaan muista näin yhtään, miten nämä toimii. Tää toimisi tällä viisiin. Ei näköjään enempää voi laittaa. Se ei varmaan ole ehkä huonoksi. Otin. Pitikö tähän olla se ralliratti? Kattämit kun ei muista, tai se mikä ralliratti on, mutta jolakuun. Ei varmaan. En tiedä. Sen näkee sitten. En jaksa. No niin, no, mutta tossahan toi on valmiina. En mä niinku oikeesti mä en kovinkaan fiksua. Kovinkaan fiksuna näköjään tänään taas. Ei se mitään. Tehdään minkä joudetaan ja keretään. Halo? Äsken, mä ajattelin, kun äsken näytti. Minkä takia muuten... Onks sä vähän tyhmä? No kai mä en sit vähän oo tyhmä. Miks mä siirrän autoon lähemmäs? Voita lakkuu ylipäätään. No ei. Voi Jeesus. No, ei se mitään. Onneksi meillä on rahaa vielä. Voidaan ostaa se uusi akku. Mä niin arvasin tässä käy näin. Tuupati. Saija Tuupana. Eiku mikä Maija Tuupana? Mikä se on? Saija Tuupana. En minä tiedä. Joku semmonen. Siirretään tutakin vähän se. Se on hyvä, kun mies on vetänyt pinaattikeittoon niin, että on oman elämänsä kipparikaalle. Kyllä siirtuu meinaa autot. Henkilöautot meneekin ihan työntämällä niinku tälleen, mutta et sä nyt jumalauta pakua työnnä renkaista, että koko vääntyy, mutta kääntyy vinottaen. Et takulla. Se on ihan varma. Olikohan tää turha vai meneeköhän tää kiinni? Menee. Okei. Okay. Oliks tää kiinni jollain? Niinku real kiinni jollain pulteella. What? Eikö muka tuu? Olen hyvin hämmentynyt. Se on muuta toi työkaluboksi. Se oli hyvä juttu. Hetkinen. Mitä se onkin? Ei, se menee vaan ihan tolle. Mä oon vähän hämmentynyt kyllä, mutta no. Ei se mitään. Voitko laittaa he kiinni? Olisiko... Mitä? Noin. Toits. Sitten me tarvitaan dashcoveri. Näillä ei tietääkseni ollut mitään merkitystä, että minkä väri siinä oli. Toivon mukaan ei. Sitten tulen... Hei, mä unohdin ne nesteet. Voi perjantai. Etten paremmin sanoisi. Mä unohdin ne pirun litkut, nimenomaan nämä. No, ehkä mä sitten ostan ne kuitenkin vielä uudestaan. Kello ei varmaan niin paljon vielä, että... Pääsi auki jo. Hyvä. Hyvää päivä ja tervetuloa Damon kanssa. No ei kyllä muuten saleen riitä. Tää meni ihan reisille tää homma. Niinku oikeesti. Voi persikka. Joo, pääs kiinni. Jos sulla jotain vielä on, niin nyt ois hyvä aika ostoa. Mä ostan sun tulos tästä kaupasta kohtaa, se suu rupee pikkuhiljaa suppenee. Saakeli ukko. Voihan rähmä. Mitä se kello on tähän aikaan? Heittämä. Okei. Me voidaan käydä riistämässä se yhden sankarin henki muuten ihan just. Ehkä. Ai niin jo. No, vedetään nää pari spattua tässä poikkeen. Nyt pitää vaihtaa toi akku. Vaihtaa ratti. Eipä sitten kai muuta. Ainoastaan, niin no mun pitää kyllä käydä kotona periaatteessa. Mun pitää käydä hakemassa ne pirun nesteet. Toi ei riitä toi. Noi jarrun nesteet mä vähän veikkaan. Mä voisin kyllä periaatteessa ottaa siihen asti, että mä saan... Tai siis, että ton viikko vaihtuu. Niin mä saan sen fleetarin auki, mä saisin sen auton. Mä voisin sillä käydä periaatteessa hakea sitten ne nesteet. En tiedä, nyt täytyy ihan oikeasti miettiä, mitä tää nyt menee. Mm-hmm.
Noin. Nytkö mä voin ottaa tuon? En. Minkä takia en? Onks mun vieläkin joskus paddu tuolla? Jääks sinne yks vai? No, ota. Ime. No cigarettes. No niin. Nyt. Alright. Tota. Jano ois pienesti, mut se ei oo onneksi vakavaa. Jaa, paitsi teille kyllä mitään juotavaa. No, pakkohan toi ottaa sitten. Ja pelataanpa yksi lotto muuten tässä ihan huvin vuoksi samalla. Näin. Hetkinen, 150 markkaa korillinen olutta. What? No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. No joo, sitä ihan samaa sinnekin ja oikein hyvää joulua. Tai uutta, mutta pikemminkin joulun menny jo. Toi pitää vaihtaa. Näkyydille. Toi me tarvitaan kohta. Mun tulee muuten kiire. Mä vähän veikkaan. Vahva utina tästä. Ai mä olin ostanutkin yhden röökiäskin tonne plussana vielä. No, ei se haittaa. Sitä röökiä varmaan koskaan liikaa on. Tai mistä minä mitään tiedän. Okei. Sitten... Niin onhan tässä nyt vielä vaikka ja mitä. Eihän mulla tietenkään ole sähkösettiä täällä. Mulla on aika villikutina, että mä en oo todellakaan ottanut sitä sähkökelaa messi. God damn it. Tarkistetaan, mä vähän veikkaan, että se ei kyllä tullut mukaan, että se on jossain... No onpa hyviinkin. No, mutta on. Okei. Eihän meillä ole mitään hataa, meillä on kaikki todella hyviä. Ei tilanne ole koskaan paha. Sanottiin kummelistoriissa. Noin. Sitten vielä se tuo. Avataan toi. Niin no joo. Laitoin ton suojuksen tohon, kun... Ihan turhaa, kun mä oon vasta ottamassa ton poikkeen. Tuo. Kymppi ollut. Niin mä muistelin. No. Jätetään toikin vaikka tänne. Ei voida jättää sitä tohon, että Teemo ei kaadu, koska se vetää tohon nenälleen jostain olevina järkevästä syystä. Ja sitten ei enää kauppa käytössä, joten ei hyvä idea. No, se jäät jumi. Nyt toikin. Eikös meille muuten jäänyt tää matkaan tämä tuu. Jääpä hyvinkin, saadaan GT-osia kiinni. Tuolla olisi tuolla Fleetarin pihassahan olisi noin. Jätetäänkö ei saa kiinni? Joo, ei sitten. Niin Fleetarin pihassa olisi ne long springit, eli korkeat tai pitkät jousitukset tonne. Hetkinen. Mitä? Okay. Missä on Jani ja toi... Jani? Missä on Jani? Ja sitten se... Minkä nimeä en vieläkään muista, mutta any case. Missä ne on? Nehän pitäis niinku nyt rupee olemaan tässä pikkuhiljaa. Oliks mulla tää kello? Ei, kun mulla on kierroslukumittari. Voi peheveli ja puhuveli. Jotain semmoista. Mitä kello on tähän aikaan? Tänään meillä on erikoistarjous kaljasta. Kun ostaa yhden kaljan, niin sua ostaa seuraava samaa hinta. Hyvä juttu. Ei tää mitään fatikoita laske. Mitä hittoa? Ei kun laskia. Mä katsoin äsken, että ei mitään ei laskenut. Tuodaan näitä muutama, niin... Eikä oo siitä hassusta.
Liki. Noin, nyt on fatikue nolla. Mulla on jano myöskin itse asiassa. No joo, mä juon ehkä vettä. Ei viitti sitä bisseä ottaa nyt, koska tää menee ihan tillin talli tai jätkästä ajaminen on todella vaikeeta. Ja red. Joo, sitten toi kytkin. Joo, justiinsa se. Kytkin tähän tässä nyt oltiin laittamassa. Vaide keppi. Man kauta. Tuosella, eiks ollut? Olikohan nyt muuten itseasiassa niin, että kun tän ottaa irti, niin nää kaikki menee ihan pisi helvetti. No, se selvii kyllä kohta. Ei kai. Eikä pelkän vaihdekepi irti ottaminen vaikuta mihin. Kai. Nyt oikein käydä kattomassa. Tää ei vuoda. Joo, ei se. Ei se vuoda. Okei, hyvä. Niin mä muistelisin, että se olisi toki voinut olla. Toki voinut olla muuttunut. Mutta ei. Ei tällä kertaa. Se on sitten ihan eri juttu, että lähteekö tää vielä vaihteelle ja kääntyykö sitä autoja. Tai ottaa noin vaihteet vastaan ja niin edelleen. Se on tosiaan ihan, se on ihan eri juttu se. Missä ne on ne? Tuolla onkin yksi. Käydään läpi vielä, toi on kiinni. Toi on kiinni. Okei, okay. Kaikki pitäisi olla niinku fine. Sitten katsellaan pienesti näitä. Noin, se meni siihen. Aha, se menikin kiinni jo noin, okei. Okay. Mut oikein hyvä. Toi ei tarvi enää mitään ja ei toikaan. No siinä. Ei. Toi äärimmäisen helppo homma. Katsotaan nyt vielä. No tuolla menee piuha ja vetää tonne. Nää. Mihin ne menee? Ne menee kaston. Joo, alright. Tää pitäis olla niinku oikein hyvä. Oikeinkin hyvä näin. Sitten vaan akun vaihtoja. Kohti Tuonelaa, elikkäs Leetaria. Nyt sitten toivotaan, että tää ei riko laseja eikä mitään muutakaan, vaan tää menee ihan kiltisti tonne sisään. Samaa sanon vaimo, kun meitä aikanaan vihittiin. Hyvä meteli lähtee moposta. Taas toi pois. Noin. Ja nyt äärimmäisen kieli poskella tyyppisesti toivotaan, että tää menee tänne ilman, että se rikkoo mitään. Ei rikkonut, mutta ei kyllä takulamme ovikaa kiinni. Hiikkasen, jos vielä meet sinne päin. Ei mene ovikin, ei, tää ei voi mennä näin. Avaa se piru ovi nyt, oman kautta. No ei. Ei, en halua pitää vaan tuon. Tää nyt vähän kuumottaa kyllä, mutta mulla ei ihan hirveesti vaihtoehtoja oo. Mekin, ei mä keren, kun toi meni toi. Tämä tuon, on nyt se menikin. Tää vähän pelottaa. Mutta joo, minä kiitän ja kuittaa tässä kohtaa. Ja tota noin niin, ensi jaksoon. Heitetään auto tuonne Fleetarille, vaihtaa akkuja ja lähdetään Fleetarille. Ja lähdetään irrottaa mottia ja tullaan mopolla sitten kylille varmaan takaisin tai himaa. En ole ihan varma, kummin tehdään, mutta jotain tehdään nyt kuitenkin. Mut nyt minä kiitän kuittaa. Käy katsoa mun sosiaaliset mediat Discordi, Twitchi ja Instagrami. Ne löytyy kaikki tuossa alapuolella linkkeinä. Ja ei mitään, ensi kertaa. Oikein hyvää päivänjatkoa ja nähdään ensi jaksossa. Joon kiitos ja moi. Oh,